Väisä se Matti ol kirvesmies. Hän on meillä koton usiast, kun me oli pienpoika. Milloin mitä rakennettiin tai tehtiin, niin Matti ol auttelemassa ja tekhää paljon muutakin. Hän on sellainen vanhemp mies jo silloin ja pikkarisen kehnoost kuul, mut sit ain ties, että nyt mennö Matil työ hyvästi eteenpäin, kun hän hiljakseen ja itsekseen alkoi hyreksi. Hän on sellainen pienekokoinen mies ja vielä vanhaankin hän usiast polkupyörä kanssa ajoo suuren maantie laijast huoltamolle ja ostamaan iltalehe ja iltasanomat. Mutta tämä on silloin paljon aikaisempaa jo. Tämä on silloin jo sottin jälkeen, kun Mattikin oli tänne Saloseutulle ja tuut, niin hänelle alkoi tullakin vatsavaivoja. On niin kehno elämä ja pahast panjot Mattimän lääkärille. Salos on silloin kauppala lääkärin tohtor Kärki ja hää olki paikkakunnalla oikein suur persoonallisuus. Hänellä oli metkat puhet. Mattimän tohtor Kärjelle ja sanoi, että mikähän mius lieko näin paljon vatsaa vaivaja. Tohtor Kärki ja paljon Matti tutkinka, kun sanoi, että teillä on matoja. Matti sanoi, no ei jää mius matoloi oo. Tohtor vaan sanoi, että teissä on matoja. Kaikissa karjalaisissa on matoja. No matoloi mius ei oo, sanoo Matti. Tää me tiiä kyllä varmasti, että sen kun alaa tutkia, että mikä mius on. Tohtor Kärki katsoo Matti päälle noin ikkä. Matti on työmaalt tulos. Hänellä on kirvesmiehen pikkaraisen likaiset vaatteet. Ollit välleen vähän repaaleisetkin. Tohtor Kärki katsoo Matti päälle ja sanoo, että tällainen tutkiminen on aika kallista. Silloin Matti kaivoki kuvetta ja vet lompakoo essi ja napsahutti tohtori pöhvälle ja sanoi, että sen kun alaa tutki, on meillä sen verran rahaa, jotta tämän päivää tässä siukan sais haastelen. Ei jolt Matis matoloi, joku muu vaiva.